Sinne Joensuun urheiluautolla Opel Kadett numero 21, Janne Hiltunen, Leppävirta Racing Team, Kone Urakointi Pösö numero 6, Juha-Matti Koistinen, Koivistamon urheiluautolla Ettalo Fiat numero 35, Oiva Lohilahti, Kuopion urheiluautolla Ford Escort numero 16, Timo Koljonen, Vesanon urheiluautolla Moisio Forest, Fiat ja numero 32, Kari Taskinen, Kuopion urheiluautolla Enter Asu, Citroen. Kova lähtö, kun lähtee sieltä Koljosen Timo tuolta toiseksi ulomaiselta radalta tuo pitkän linjan autourheilija. Turvaliput alhaalla, molemmat sekä pääturvalippu että aputurvalippu. Näin täällä käsi ylhäällä. Lippura lähtää ja sieltä lähtee Koljonen. Koljonen ottaa todella ison auton kuljettaja kautta yrittäjä. Tuo asiat tuon sisäkurvin alku. Miten perkele se joka kerta jättää tuon alku? Koljonen menossa. Ei helvetti. Koljonen antamassa pientä myrskyvaroitusta. Niin kuin se aina jättää tuon sisäkurvin alku. Kakkospaikalla, eli kyllä edestä raapalla mennään varsin tyylikkäästi siellä jälleen kerran. Eli numero 35 Lohilahden Oikki on siinä kakkospaikalla, mutta häntä on numero 51 Hassisen Jarno uhkaamassa oikein viimeisen päälle tiukasti. Sitten autot häviävät vähän tuonne seinän taakse piiloon. Kuitenkin Koljosen johdolla sieltä tullaan Koljonen, Lohilahti ja sitten Hassisen Jarno. Tässä on tuo kolmen kärki selvästi. Kyllä tuo Koljosen kalustokin on pikkusen kärsinyt noin fyysisesti, eli siinäkään ei paljon suoraa pilkkiä ole. Mitään sen voi sitten pyrkipäivänä vaikka pistää silitysaulolle ja silitellä kuntoon, niin saadaan taas semmoinen jenkepelttinen Fiat siitä. Joka tapauksessa näin sieltä Timo tulee tuo kuljetusyrittäjä, puutavara-autoilija, ykkösenä ja kakkosena Lohilahti ja sitten kolmantena Hassisen Jarno ja numero 21 Hiltusen Janne on menossa sieltä sijoituslähtöön. Mitä tekee siellä Taskisen Kari, joka laskee varsin nätisti menemään myöskin tuolla mustan puhuvalla Citroenilla. Yrittääkö nousta? Ei pääse nousemaan. Sieltä on viidentenä Koljonen tästä lähdöstä 13. Jusa-Patti jo penkalla. Sitten B-finaali numero 35 Lohilahden Oiva. Sitten numero 51 Hassisen Jarno C-finaali ja numero 21 Hiltusen Janne menee vielä tuonne sijoituslähtöön. Lähtö 14, viimeinen näistä semifinaalilähdöistä. Numero 11, Outi Väätäinen, Kuopion urheiluautolla, Väätäisen korjaamo Fiat. Numero 14, Niko Hofreen, Savonlinnan urheiluautolla.